30. Viisitoista. Kultajousi Knockout Race, erä 2, 4 Ahasveros, 5 Wallander, 6 Lady Luck, Torvinen, Teivainen, Saarela. Lähtöauto liikkeellä. Runsaat 100 metriä starttiin. Ja sitten taas mennään sisältään. Numero 4 Ahasveros pyrkii torjumaan numero 6 Lady Luck. Onnistuuko tässä? Ei onnistu, sillä heittämällä keulaa numero 6 Lady Luck ja Jarmo Saarela. Toisena tulee 4 Ahasveros ja rattaillaan Jukka Torvinen. Ensimmäistä 120 metriä mentiin aikaan 02,2 ja nyt tullaan loppusuoralle. 6 Lady Luck johtaa 4. Ahasveros lähtee hyökkäykseen, mutta palaako takaisin sisälle? Kolmantena joka tapauksessa 5 Wallander ja loppusuoraa tullaan. Ollaan 6 Lady Luck johtaa ja 6 Lady Luck hallitsee Ahasveros Wallander toisena ja kolmantena, mutta tämän erän voittaa ja finaaliin matkaa Lady Luck Saarela. Viimeiset 500 metriä 0,92, alustava voittoaika 0,79. Neljä minuuttia, kolmannen ryhmän starttiin. Järjestys toisessa ryhmässä, 6 Lady Luck, 4 Ahasveros, 5 Wallander. Lady Luckin voittoaika 0,7,7.